Tätäkään konserttia ei olisi ollut ilman Tatjana Pakosevaa. Haluaisin jakaa jotain hänestä teidän kanssanne. Tatjana täti, niin kuin häntä kutsuin pikkutyttönä, tuli Oulun musiikkiopistoon opettamaan pieniä lapsia. Ja hän oli syntynyt Uman kaupungissa Ukrainassa ja opiskellut Moskovassa ja toiminut siellä jo kuuluisan mestarin luokalla assistenttina. Mutta sitten hän tuli jakamaan näitä viulupedagogisia oppeja meidän maahamme. Hän oli minulle hyvin tärkeä ja olin hyvin iloinen siitä, että sain hänen viulupedagogisen oppikirjansa kääntää suomen kielelle. Ja Sibelius Akatemia kustansi tämän kirjan. Nyt minun sydämelläni on voida kääntää tämä kirja englannin kielelle, jotta nämä arvokkaat opit pääsisivät leviämään maailmanlaajuisesti. Miksi tämä on minulle tärkeää? On ensinnäkin sen takia, että lapset ovat minulle tärkeitä. Heidän opetuksensa, heille pitää antaa vain parastaan. Ja myös sen tähden, että musiikki on lahja Jumalalta. Ja se, että me olemme lahjakkaita taiteessa tai musiikissa, missä tahansa alueella, niin meillä on mahdollisuus ja suorastaan velvollisuus kehittää niitä lahjoja eteenpäin. Voidaanko jakaa sitä kaikkea hyvää eteenpäin? Pyydän teitä tähän mukaan tähän projektiin lahjoittamalla käännöstyöhön. Minä ja assistenttini, terapiakoira Simon, kiitämme teitä.